Tässä videossa mennään ajamaan Kauhavalle kilpaa, katsotaan kuinka siellä menee. Myös sitten pikkusen katsotaan tätä syksyä, että missä vielä ajetaan ja sillain. Kello on 3, kohta on päivän lasikat ajeltuna. Vielä yhteen paikkaan puretetaan 10 limusiini Sonni Vasikkaa ja sen jälkeen pärrytellään kotiin ja sen jälkeen mennään laitolle. Niin siinä Topilta päivällä hakemassa hammastangon, mikä oli jäänyt viime projektista sinne, niin tosiaan se pitää vaihtaa tuohon viettiin, mitä mä nyt olin viimeksi penkittämässä, millä nyt pitää ajaa Kauhavalla. Muuten siinä koris pitää pikkusen kattoa pyöriä niin kuin ojennukseen. Ja ne vähän olisi niin kuin menossa sinne suuntaan, mihinkä haluaa sittenkin mennä. Niin. Pikkusen pyöränkulmia siinä kattella ja tällaista yleistä hivistelyä ja sitten pitää maalata se. On niin irstaan näköinen. Tästä pesut ja sitten hetkeksi tallihin ja sitten tekemään kotien ruokaa ja sitten voisi pikkusen editoida videota. Kello rupii olemaan illas. Tuota. Hammastanko olisi vaihdeltu. En avannut tuota hammastankoa, mikä siellä oli, mutta se kun käänti tappihin, niin se jäi niinku nahimhan sinne loppuhui. Ja muutenkin siinä oli sellainen tietty kohta, kun käänti, niin kolahti. Pitää avata tuo johonkin vaiheessa, jos tuosta saisi vielä jonkun varan hammastankon värkättyä, jos siellä olisi vaan kivi välissä tai jotain. Mutta joo. Laitoin äkkiä uuden tangon vaan kiinni sinne, tai uuden käytetyn. Ja... Niin, sitten vähän laitoin prikkuja ton ylä tukivarren taakse. Ja. Ne on varmasti nyt ihan otei Kauhavan ralliin. Tää jatkaa etupään laittelua ja sitten pikkuisen oikooda tätä. Ja. Sitten lähtien melkein kotia. Syömä hommille. Se on kyllä justiin hyvä itelle, kun nämä työpäivät on yleensä aika pitkiä, niin. Noi sunnuntaipäivän kisat, niin lauantaina ehtii vielä valmistautua aivan rauhas sunnuntain kisaan. Ja sillai niin. Se on aina yleensä perjantai-illat sellaista kaaosta, kun tulee joskus 6-7 aikaa töistä ja sitten pitäisi tehdä vielä auto valmiiksi, että seuraavana päivänä olisi kisat ja pakata huoltoautoja. Kaikki systeemit, niin. Tää sunnuntaipäivä on kyllä niinku mulla ainakin parempi ja nyt on kisat lähellä, niin. Ei mene niin kauhean myöhäänkään siellä sitten. Kyllä tulo komia. Ei nyt ole mikään niin komia kuin tällainen 20 vuotta vanha viia. Joo. Hyvä on, ei muuta kuin kotia. Sitten kotia päin. On pikkusen kuule hieno syksyinen ilta. Eletään jo syksyn puolta väliä ja 20 vieläkin pihalla lämmintä. Ai että. Kello on vähän jälkeen 9. Isä siinä 7 soitti, että niin. Nyt olisi sellainen homma, että pitäisi käydä hakemassa tuohon vetokitahan rasvaa Tavolta. Ja sitten, mitähän muuta mun piti hakea. Avaan FH16 sen Volvon polttoainesuodattimihin ja sitten suodattimet. Joo, lähdetään käymään seniolle Tavolla. Ja sen jälkeen, kun ollaan käyty Tavolla, niin sitten pitää mennä jo kiireen vilkkaa laittelemaan Kauhavan autoa. Huomenna tosiaan kisat. Siihen pitää vaihtaa vielä takalatti tosiaan, mikä repesi silloin härmäs irti. Laittaa penkki kiinni, vyöt kiinni, muut turvavarusteet. Maalata. Ja olisi sitä varmaan ihan hyvä käydä vähän testaamassakin johonkin. En tiedä, on kyllä sellaiset kelit, että en tiedä. Mutta jos sais muutaman lähdön käytyä sillä ottamassa, niin varmaan olisi ihan ok. Mä nyt oon sillä Kauhavalla ajanut ja sen jälkeen siihen nyt ei ole mitään erikoisia muutoksia tehty, niin. Näin, mutta justiin, että kääntyy pyörät, kun hammastanko vaihdettiin, niin olisi sillä hyvä käydä radalla koittamassa. On niin vaikea hahmottaa, että kuinka ne oikeasti kääntyy, kun on hammastanko laittanut kiinni.
Tai ainakin itselle. Mun mielestä pitää saada se perustuntuma siihen ja sitten saada säätää vähän etupäätä. Joni aina sanoo, että mulla on jotkut etupääpsykoosit, kun mä tuota, niin aina pitää vähän saada harjoitusta laittaa pienemmälle ja vähemmälle kisojen aikana. Mutta tuota niin. Kukin tyylillä. Kinkku JM ajetaan 28-29 lokakuuta. Ja tota, siellä olisi tarkoitus sitten päättää jokkiskausi. Legendaarinen Kinkku JM. Siellä on myös EVK:n osakilpailu. Samalla, että on naisten ja nuorten EVK-luokka. Ja tota, kisa on tosiaan 2-päiväinen ja siellä päätetään sitten jokkiskausi. Seuraavaksi pitäisi pikkuisen näitä parsia tuosta räjähä ja kaikkia tällaisia juttuja. Ja laittaa pyöt kiinni, penkin mä näppäsin sinne äsköön kiinni. Ja tuota, tosiaan mä kävin aamulla tavolla, hain sieltä ProTrack aerosoli maalia, kiiltävää valkoista ja kiiltävää mustaa. Ja oli oikeesti aika hyvääkin tavaraa. Tuossa on hienoa Paulin kädenjälkiä, kun vähän noita sutta sieltä numeroita tuolta, niin saa mustalla kiiltävällä vetää siihen uudet numerot sitten päälle. Ja tässä on maailman rumin takarauta. On sitten häjy. Ja tuota, siinä on kas aika aistikas tämä pakoputkikin. Mä todella leikkisesti laitan siihen XD ja joo. Semmosta. Vaihdoin tuon äsken sen latin, mikä tota niin meni siellä härmäkisos rikki ja ei kai tässä oikeastaan kauhean näkyvää tapahdu. Seuraavaksi, tai sen verran näkyvää, että tietenkin tää nyt maalataan, mutta tuota niin. Tässä nyt on vähän kaikkia tällaista. Pitää vyöt laittaa kiinni ja tehdä rengashommat taakse jotkut viksut renkahat ja sitten maalata. Saa tässä nyt vielä vähän tuota niin värkkäälläkin. Mutta tuota niin. Kello on yksi, mun pitäisi mennä mun paapan synttärikahville tässä välissä ja sitten jatkaa kovasti laitteluut. Näillä eteenpäin. Ok, kello on 7:30 illalla. Auto on maalattuna ja kärryillä ja vähän testattu ja laiteltu ja sillai. Vähän sä kävin tossa kiihdyttämässä ja se on semmonen kuin se on. Ihan ok, mutta joo, perus kylläkin saa auto. Ja tota, sillai. Idea Park Seinäjokihan on tosiaan ollut tänä vuonna mun yhteistyökumppanina. Mä olin siellä kesällä pikkusen kuuluttamassa riftingikisoja ja joo, menkää ihmeessä vierailemahan meidän omaan pohjalaisten Idea Parkkiin. Sieltä löytyy varmasti jokaiselle perheen jäsenelle jotakin mukavaa tekemistä ja soppailemista. Ja tota, tässä vaiheessa kautta jo mahdottoman isot kiitokset Idea Parkille, kun on ollut mun tukena ja tota, näillä sitten eteenpäin. Lähden mä kisoihin. Joo. Yllättävän ok peli tuli kyllä tuosta, kun tuo maalas. Joo. Ei mitään, lähdetään kisoihin. Huomenta. Ei oo kyytilää siinä. Joo, taas. Kärppämäki huuts. Mitäs kello on nyt? Kello on 28. Mun tästä Kimmosta tullut vähän ujo nykyään. Oh. Käy katsomassa, mitä mä laitoin sen moottorin päälle. Mä tiivistin mun koko kuviksen numeron yhteen juttu. Käydään kattomaan. Käydään kattomaan. Silakka! Mikä Jonna tunnelma? Meillä on tässä vähän salaisia viime hetki, että älä kuvaa muuten kilpailijat saa tietää. Tehdään niin, aika hyvän. Nyt tulee aika hyvä.
Näytä. Näytä. Rinnan Esa haastattelu, mitenkä on aamu lähtenyt käyntiin. Ei, saatana kuvaa miten. Joku ase olisi ihan hyvä tähän. Teekö sehän ne viimeistä? Kyllä. First things first. Miltä muuten vaikuttaa niin kuin Kauhavan syksyllä ralliin? Ei saada vielä. Mikä sun kaluston taso? Aika heikkoa oli. Onko? On. On muutama, mutta kun kaikki on tutulla, niin ei voisi yrittää mitään. Joo. Että normi setti. Perussetti. Mitäs muuten sä oot mieltä? Pitäis täällä ilta tuuppariluokka? Se on ollut tänään no, puheenaihe. Todellakin pitäis olla, miksi siis ei. Vikahan on me on löydetty kuitenkin. Joo. Oli, meni ihan ok kaavalla. Ekas lähdös heti lähdöstä lähti tuo keppilinjan legendaarinen pultti irti. Ja sitten todettiin, että autohan ei oikein toimi. Vaikka mä tuossa kuinka selitän käyntihäiriöstä, niin minkäänlaista käyntihäiriötä tuossahan ei ollut, vaan tuossa alkuverässä, kun takkus keppilinja, niin uskon, että meni nelonen tupahan, kun yritin laittaa kakkoselle. Että kyllähän tuo meni. Toinenkin lähti sitten vihkoon sen takia, kun yritin pitää kierroksia ylhäällä kun niin luulin, että se ei toimi alhaalta ollenkaan, mutta näistä opitaan. Alhaalla kunnolla, enkä nyt tosiaan radalla tuota testaamassa ollenkaan. Pitäis kyllä aina käydä. Se yleensä toimii tietenkin kiihdyttäessä, mutta sitten jos auto vähän kallistaa, niin voi olla, että ei rokkaa. Kun ei tuo auto alasella kokoonpanolla ollut kumminkaan ennen, niin varmaan pitäis bensapaineen säädin olla tai jotakin. Mutta näin. Joo, tosiaan sitten vähän pyörähdin siinä, yritin saada vaan pidettyä sen pyörimässä tuolla alalenkillä ja sitten lähdin pyörähtämään siitä ja tuli Volvot kylkyhen ja näillä. Mutta ei siinä mitään, mennään seuraavaksi katsomaan, kun Joni ajeloo semifinaalia. Siinä on myös Rannan Raimo, eli Rinnan Roope ja Oikeutuvan Oskari, niin tosi kova semi. Katsotaan, kuinka siinä homma käy. Ja siinä oli tulla Ikavalolle paikka, ei päässyt kuittaamaan vielä ja näin.
Hyvä jo. Oli vitu hieno. Joo, niukas on nyt ajaa.
äijä veli. Meillä oli taktika pehnäni kautta jo aamulla. Ei minkäänlaisia ongelmia. Ei, vähän liukkausta ja pitkiksi menneitä kurvia, mutta meni muillakin. Hyvä Joni. Ihan okei. Pääs on lämmin, mutta yhtään ei kyllä puuru eikä mitään. Vetää tosi hyvä. Vetää hyvin. Kauhavarallit ohitte. Aika kuule laimia päivä oli ajojen osalta. Mutta kyllähän saa jonkun verran peiliin kattua noiden juttujen kanssa, jos keppilinja lähtee, pultti lähtee irti ja näin. Kyllähän mä tuon keppilinjaa tosiaan tein tuossa viikolla, mutta. En tiedä mikä sitten oli, että on päässyt löystymään pultti. Yleensä se johtuu siitä, että ei ole pultti kirjällä hyvin usein. Mutta en tiedä, joo, kyllä se piti kyllä olla katseltuna, mutta en tiedä, pitää tutkia mitä on tapahtunut. Kyllä aina kun kisoihin lähtee, niin pitäisi käydä testaamassa. Ihan turha lähteä kisoihin, jos ei tiedä, että se toimii niin kuin ajossa. Ihan turha lähteä. Mutta eipä siinä oikeastaan sillä lailla korkealta tiputtu, että auto on kumminkin muuten eheä, että siitä mä tein yhden suojan, koska kyllä mä nyt tiesin, että aika tutulla seudulla ollaan ja uskon, että nyt ei siitä kukaan ole vieraita tehnyt, kun ei auto ole paljon radalla näyttäytynyt. Ja joo, ei siitä ollut kuin mun yksi suojatarjous. Mutta sitten mä mietin siinä, että minkälaista kalustoa täältä nyt koitetaan sitten yrittää. Ja mä katsoin, että Kyrölää sillä oli tällainen 600, mihin nyt oli moberi kiinni ja hyvin tuli paikaltansa ja homma ok, niin näppäsin siitä sitten tarjouksen ja siitä oli 16 tarjousta. Ja tarjouksen tekijä Pauli Laakso. Ei, on kyllä mukavaa, kun saa tarjouksellakin autoja. Kyllä neitä on niin vähän tullut viime aikoina. No tietenkin nyt Härmästä se, millä ei on Toholammilla. Mutta muuten on kyllä saanut tosi vähän tarjouksella autoja. Että tää oli aivan hyvä juttu. Tää oli tosiaan golfilainen ja tämä oli niinku HSR:llä, eli Kiinan Mikunilla. Onkohan noin niinku Kiinan Mikunit? Kumminkin tuollaiset moottoripyörän kaasarit. Ja nappi, peli, että ajelin sen tosta kärryihin ja vähän jotenkin räätätankoa pitää siihen vaihtaa ja penkittää ja katsoa, että muuten rokkaa, niin. Eikä nyt 600 lähdetä valloittamaan sitten. En tiedä, lähdettäisikö ensi viikonloppuna Karstulaan vai mihinkä mentäis. Pitää vähän katsoa. On todella hankalaa ostaa niin kuin kyläkisosta autoja, varsinkin niin kuin siis täällä seudulla, koska kumminkin tuntee niin kuin tosi paljon niin kuin väkeä tuolta varikolta ja aina on vähän sillä lailla, että no, että ostaiskohan toi niin kuin multa auton, että viittiikö tuosta tehdä, kun hyvän päivän tuttuja on kumminkin niin tosi paljon ja piirit on kumminkin niin tosi pienet, mutta tein nyt tosiaan sitten kumminkin kyröläisten 600 siinä ja ei kyllä auton erilliset omistajatkaan on kyllä niinku mitenkään pahallakaan päällä ollut, että mutta tietenkin se nyt harmittaa, kun toinen auto nostaa. Mutta nyt mennään kotia. Juutilaisen Petrin kyyttis tuloa tuo auto, millä mä ajoin. Älyttömän iso kiitos kyllä Juutilaasille siitä, että tuo mun auto. Joku Kauhajolta voisi sanoa, että on peli yli kyljen. Heti ensimmäisenä näemme, mihin ne vaurio. Tällä kertaa ei ole vika jossakin muualla, vaan on raidetangossa vika. Joo. On peli. Ratti, käsijarru, vaihdekeppi, omat herkkujen herkut polkimet. Peruskabiini. Siellä on golfilainen HSR:llä, elikkä lainaten pulkkista, niin siellä on mikkeliläiset. Torikon Esa sanoo mulle, että näitä pitäisi vähän kuulemma katsoa paremmin kiinni, tai niin, että ne ei pääsisi tyhjäkäynnillä ja ajos väpisemmän niin paljon. Nämähän painaa lopuksi aika paljon nämä suppilot, kun ne on vielä niin kuin siis täällä pääs näin ja näin, niin. Mä en tiedä, jos tänne laittaisi hautausmaat, niin olisiko se sitten parempi.
Näinkin voisiko vetää joku lattaraudan tästä keskeltä näin ja sitten johonkin tuonne kiinni, niin sitten nämä ei pääsisi yhtään värejämään, niin se selviää sitten. Ja kyllähän tää nyt pitää penkittää. Penkittää totta kai, kun siihen nyt mahdollisuus on. Vähän siinä tosiaan pyörähdin yhden Volvon eteen, niin vähän tuosta painuu tupahan päin, mutta tuota, eiköhän tuokin koritunkilla tuosta äkkiä naputella. Näillä eteenpäin muista tilata mun kanava. Mä näen tuolta analyysistä, että hyvin moni, jotka katsoo näitä videoita, niin te ette tilaa tätä kanavaa. Se on ilmaista, ja tosiaan kun tilaatte kanavan, niin teille tulee ilmoitus siitä teidän YouTuben etusivulle, niin tiedätte, koska on tullut uusi video. Mä lähden nyt Raijan rillille. Se on viimeistä päivää tänään auki. Raijalle hyvät eläkevuodet. Nähdään seuraavassa videossa.